on mies. Tsekka mama, mä on mies. Tekee duuni kainalot, yes. Mä on mies, raidassa mies. Oh yeah, se on Done Veikko ohi. Ottakaa lungesti vai olla perusiltas ori. No ehkä molempia tovi. Duunis mestari räjähtelee kun molotovi. Ja tottahan toki messin lempälän jäpät, jotka tämän tietää. Ei Lappin mies pysty viikon loppuun selvänä viettään. Mitähän tästä seuraa, enkä yleensä turhaa meuhkaa. Mutta kyllä sitä ääntä sitten lähtee. Varsinkin jos on nauttinut 1-3 tähteä. Ja ne väittää, ettei mastus muka ponu jäätee. Ei kansis tulla tolle pätee, ettei ole häpee. Ja kyllähän sen päälle päin näkee. Onko ollut pirtiä vai alvareensa äree? Itse tykkään olla läpeensä maha, jolla kurnii. Joten turhiin puuhi ei oo menemistä juuri. Joten meininki on suurin piirtein smoothie. Mä oon mies, mä oon mies. Tsekka mama, mä oon mies. Tekee duuni kainalot, yes. Mä oon mies, raidassa mies. Moro moro, onks juomat kylmässä ja sauna tulilla? Mitä? Viikonloppu koittaa, on aika, huoli stressi voittaa. Täytyy hyvä modittaa, voittaa. Parille friendille soittaa. Mitä jäpä, mitä duunaa tänään? Otetaan poiken kanssa kuppiin. Ja sä tiedät, se on mulle suurta huppi. Ja tiedetään, et se nousee nuppiin. Ja sauna päälle ja kirkasta maistaa. Nä on niitä hetkiä, joita arvostaa. Pari viisen jälkeen pituntuneenkin mies rupee naura perusnauraa. Tuu messi opettaan chillauksen reseptin. Kanna klapit saunaa, pistä työ stressin naulaa. Ei sitä jaksa kauaa, sillä pituutus vie miehen hautaa. Se vie miehen hautaa. Mä oon mies, mä oon mies. Tsekka mama, mä oon mies. Tekee duuni kainalot, yes. Mä oon mies, raksa mies. No niin, lepäällä miehellekin on se sauna lämmin, niin eiköhän me aleta ottaa sitä kylmää kuppia sinne lämpimään huoneeseen niin kuin se pitääkin, vai miten se oli?